Hissipoliisi. Siis se innovatiivisuus siinä nimenomaan, mikä sieltä tulee. Kyllä. Siis teet sä ihan makuakin. Kyllä. Mistä toi tuli? Tässä on jotain vikaa ollut tällä viikolla. Mut hei, jokainen chanssi on mahdollisuus. Teidän jälkeenne. Jokainen chanssi on mahdollisuus. Ota askel liikkuvaan suuntaan. Valitse portaat. Porraspäivät marraskuun ensimmäisellä viikolla. Tule mukaan ja haasta työkaverisikin osoitteessa porraspäivät.fi.